Tota, minkälainen Argentiina, minkälainen vastus tulee olemaan Saksalle finaalissa? No, mun mielestä Argentiina ei ole vielä näissä kisoissa niin kuin säväyttänyt, että on ehkä tehneet sen vaadittavan. Et Sveitsiä vastaa 1-0 voitto, Belgia vastaa 1-0 voitto. Messi on koko homman sielu, pyörittää sitä palettia. Et totta kai, puhutaan MM-finaalista, niin siellä on vaan hyviä joukkueita enää jäljellä, mutta Argentiinan ehkä suuri heikkous, mitä ennen kisoja puhuttiin, on heidän puolustus, joka on kuitenkin erittäin hyvin suoriutunut tähän asti. Et varmaan niin kuin nojaavat pallohallintaa, Messi pyörittää peliä ja saa hyvää tulitukea muilta hyökkääjiltä. Siinä on aika mahtava 86 vuoden finaalin uusinto. Okei, silloin oli Länsi-Saksa, nyt on koko Saksa, mutta siinä on kuitenkin aikaa, kun Argentiina on viimeksi finaalissa pelannut, ettei olisi ollut itse asiassa 24 vuotta sitten, niin kuitenkin voidaan puhua pikkasen Argentiinan kotikisoista tässä vaiheessa, että saavat varmasti aivan valtavasti kannattajia finaaliin, että ei missään nimessä tule olemaan helppo, ja silti sanoisin, että vaakakuppi vähän kallistuu Saksan puolelle siitä syystä, että heillä on organisoidumpi joukkuepelaaminen. Argentiina on ehkä vähän sellainen Messille pallo ja katsotaan, mitä tapahtuu kärjistään sanottuna. Totta kai he toteuttaa hyvin sitä heidän taktiikkaa, mutta ultravaarallinen, jos heidän riveissään on maailman paras pelaaja tällä hetkellä, joka pystyy yksinään ratkoa pelejä, niin ei se tarvitse kuin se hetken jumalaisen kuningasidean Messiltä ja peli on 1-0 ja pyyttyy Argentiinaan. Niin siinä Saksa saa olla kyllä todella varuillaan.